hyvää joka kaikille, ketkä tänne paikallekin on tullut ja sitten ketkä meidän linkin välityksellä on ehkä meidän seurassamme. Tänä iltana niin on Athena-instituutin ystävien ensimmäinen syksyn esitelmäilta ja se pidetään näin hybridimuotoisesti, eli Liisa Kaski, meidän esitelmöitsijä, on täällä paikalla ja sitten Unituben kautta voi osallistua myös tähän sessioon meillä. Ja Liisa on antiikin tutkija ja folkloristi ja kääntäjä ja hän kertoo nyt tänä iltana meille tuoreesta kirjastaan Porfyrioksen sielullisten vahingoittamista vastaan. Oikein mielenkiintoista. Vähän aika sitten muutama viikko sitten oli kirjan julkistamistilaisuus, eikö ollut? Ja kuulin siitä, että se oli oikein mukava. Siellä oli elävää musiikkia ja kaikkea muuta kivaa. Että sellaista, että en päässyt paikalle, koska monta tapahtumaa oli saman päällekkäin, mutta muuten olisin tullut paikalle. Minä päästän Liisan kertomaan kirjastaan ja kaikesta muusta, mitä hän haluaa kertoa meille tänä iltana. Kiitos. Ja muillekin mukavaa iltaa vielä. Joo, iltaa munkin puolesta. Teille kaikille tänne livenä ja sitten myös sinne striimin päähän. Mä tosiaan puhun nyt tänään tämän tuoreen suomennoksen pohjalta. Vähän siitä antiikin tuntijoille ja harrastajille varmasti aika yleisestä kokemuksesta, että miten antiikki usein on yhtä aikaa hämmentävän tuttu, mutta sitten samaan aikaan kuitenkin myös outo ja vieras. Ja mä ajattelin, että mä nyt ensiksi ihan muutamalla sanan lyhyesti vähän esittelen tätä Porfyrioksen teosta, koska mulla on semmoinen tuntuma, että se on aika vieras ja myös itse Porfyriostakin tunnetaan aika huonosti. Niin puhutaan hetki tästä hahmosta ja tästä hänen niin sanotun kasvissyöntipamflettinsa sisällöstä ja taustasta. Sitten sen jälkeen mä otan vähän esimerkkejä siitä, mikä tässä teoksessa kuulostaa niin kuin nykyisen kasvissyönti- ja eläinkeskustelun valossa hirveän tutulta. Ja sitten lopussa kurkataan sinne vähän oudompaan päätyyn, eli mä nostan sitten muutaman esimerkin semmoisesta vastakkaisesta ilmiöstä, eli Porfyrioksen sellaisista puolista, jolle varmaan nykyaikainen kasvissyöjä ja moni muukin, niin pikemminkin ehkä mä pyörittelee silmiään, kun nyökkäilee hyväksyvästi. Ja mä pohdin sitten vähän sitä, että olisiko just näissä outouksissa itse asiassa se, mitä olisi niin kuin saatavissa Porfyriokselta tähän nykykeskusteluun, tai kannattaisi sieltä jotenkin napata. Eli löytyisikö sieltä jotain uutta, tai jos ei faktisesti uutta, niin ainakin siinä outoudessa on jollain lailla radikaalia, virkistävää, että olisiko tässä just se, mitä hänellä voi olla annettavaa nykyiseen eläinkeskusteluun. Ja tähän tietysti sit liittyy se semmoinen isompi kysymys, johon nyt en kauhean laajasti tässä esitelmässä mene, mutta mikä on takaraivossa tavallaan koko ajan, että mikä on antiikin tekstien suomentamisen funktio. Että onko sillä tämmöinen muukin kuin jotenkin tämmöinen itseisarvo, sivistyksenne itseisarvo, että voiko sillä olla myös tämmöistä annettavaa niin kuin ajankohtaiseen, vaikka nyt yhteiskunnalliseen keskusteluun. Mutta ekana tosiaan vähän itse Porfyrioksesta. Ja hän oli siis eli 200-luvulla jälkeen ajanlaskun alun. Oli syntyisin Syyriasta, tarkemmin sanoen sieltä Foinikian Tyyroksesta, eli nykyisen Libanonin alueelta, sieltä Välimeren itärannalta. Ja sitten siellä aikansa opiskeltua lähti sitten ajantavan mukaan jatkamaan filosofian opintoja Ateenaan ensin. Siellä opettajana oli tämmöinen Cassius Longinos niminen reetori, platonisti-filosofi, jolla itse asiassa niin ikään oli juuret Syyriassa hänelläkin. Ja sitten Ateenasta Porfyrios jatkoi vuonna 263 Roomaan, jonne hänet ilmeisesti houkutteli Plotinoksen maine. Eli hän lähti Plotinoksen oppilaaksi sinne Roomaan. Ja tämä on varmaan se niin kuin mitä Porfyroksesta yleisesti tunnetaan parhaiten, että hän oli Plotinoksen oppilas ja tavallaan Plotinoksen filosofian tämmöinen niin kuin kokoonpanija tai puhtaaksi kirjoittaja tai tämmöinen niin kuin sen kirjoittaja jälkimaailmalle ja Plotinoksen oppilas ja myöskin elämäkerturi. Mutta silloin Porfyroksen omana aikana vielä itse asiassa varhaisella keskiajalla häntä itseäänkin pidettiin hyvin merkittävänä filosofina ja opettajana. Hän oli tämmöinen aristotelismin ja platonismin yhdistäjä, tai sellainen maine hänellä oli, ja loogikkona sitten tunnettiin keskiajalla. No sitten modernilla ajalla ehkä
mahdollisesti johtuen siitä, että uusplatonismi, johon hänet voimakkaasti yhdistettiin, niin ehkä jollain lailla meni pois muodista, tai niin kuin, meni pois muodista, näin voisi ehkä sanoa, niin käytännössä sitten Porfyrios on vähitellen antiikin tutkimuksen ulkopuolella oikeastaan unohdettu. Tai jos ei ihan kokonaan unohdettu, niin hänen suhtauduttiin todella vähän silleen, että vähätellen, tai että se oli vaan se Plotinoksen oppilas, eikä sillä ollut mitään omaa annettavaa. Ja tämä sielullisten vahingoittamista vastaan on hirveän hyvä esimerkki just tästä asenteesta, tai se, miten tämän historia on mennyt. Eli vaikka tämä on käytännössä siis pisin ja painokkain antiikista säilynyt tämmöinen eläinfilosofinen, eläineettinen puheenvuoro, niin edes eläintutkimuksen tai modernin eläinoikeusfilosofian puolella sitä ei ole tunnettu joko ollenkaan, tai sitten siihen on suhtauduttu aika lailla oudoksuen tai varovasti, ja varmaan johtuu siitä, että se ei ole kaikilta kohdin kauhean helposti yhteensovitettavissa nykykeskustelun kanssa, mistä mä puhun sitten vähän lisää tuossa lopuksi vielä. Mutta teoksen ehkä muodosta ja synnystä sen verran, että se on siis kirje. Alun perin tai ainakin muodoltaan se on kirje. Ja sen pontimena on se, että tämä Porfyrioksen hyvä ystävä ja opiskelutoveri Firmus tai Castrigius oli hänen oikein nimensä senaattori, joka oli tässä Plotinoksen opiskelupiirissä, niin hän oli luopunut kasvisruokavaliosta, joka siis ilmeisesti oli tämmöinen tätä opiskelijapiiriä yhdistävä filosofinen periaate tai elämäntapa. Ja Porfyrios oli tästä kauhuissaan, ja hän sitten yrittää vakuuttaa tällä kirjeellä ystävänsä siitä, että hän yrittää niin kuin saada tämän ystävän palaamaan siihen, miten hän sanoo, siteeraan, palaamaan tähän yhdessä vaalittuun totuutta kohti suuntautuvaan elämäntapaan. Ja tämä suostuttelukirje sitten koostuu 4 osiosta, eli niin kuin antiikissa sanottiin kirjasta, joista ensimmäisessä Porfyrios käy läpi aika laajasti argumentteja, siis kasvissyöntiä vastaan, eli nimenomaan sieltä toiselta puolelta vyöryttää niitä argumentteja, joihin hän sitten myöhemmin vastaa. Ja sitten hän luonnostelee sitä omaa pidättäytymisen filosofiaansa siinä ykköskirjan päätteeksi ja tämmöistä askeettisen elämäntavan periaatteita, joita hänen mukaansa itse asiassa kaikki antiikin vakavasti otettavat filosofit, sieltä Pythagorasta Sokrateeseen on itse asiassa opettanut tätä samaa, siis Porfyrioksen mukaan. No, toisessa kirjassa sitten käsitellään eläinuhrin historiaa ja sitä kysymystä, että mikä itse asiassa on todellista hurskautta ja mikä on niin kuin kunnollista uskonnon harjoittamista ja mikä sitten taas on demonien palvelemista. Siellä on aika pitkä mielenkiintoinen osuus tämmöistä uusplatonistista demonologiaa, joka on ihan hauska, jos sellaisesta on kiinnostunut. No sitten 3. kirjassa on aiheena oikeudenmukaisuus, eli Porfyrios käsittelee aika laajasti sitä, että onko muilla eläimillä logosta, eli tätä kielijärkikykyä, vai eikö ole, ja kuuluuko ne siis oikeudenmukaisuuden piiriin, ja mitä se oikeudenmukaisuus itse asiassa on. Ja sitten viimeisessä, eli 4. kirjassa, joka valitettavasti ei ole säilynyt ihan kokonaan, niin siinä hän sitten luettelee esimerkkejä lähtien Kreikan Spartasta ja päätyen sitten Persian kautta Intiaan asti niin erilaisista kulttuureista ja uskonnollisista alakulttuureista, joissa on ollut erilaisia eläinten tappamiseen ja syömiseen liittyviä tabuja. Ja siinä on semmoinen jännä, hänellä on selkeästi semmoinen käsitys, että nämä eri kulttuurien eläimen syöntitabut voidaan jotenkin laskea yhteen, ja tästä saadaan yhteissummaksi se, että todellinen filosofi ei siis tapa yhtäkään eläintä missäkään kulttuurissa, että näin pitäisi elää. Suomentaminen oli pitkä prosessi kaiken muun ohella. Mä en nyt sen enempää tänään mene siihen, mitä kaikenlaista erityishaastetta siinä on ollut, mutta yksi semmoinen sekä lukemista että kääntämistä aika lailla haastanut, hankaloittanut piirre on sen voisi nyt mainita tässä. Ja se on se, että Porfyrios lainaa siis aivan mielettömän joukon eri-ikäisiä kirjoittajia eri aikakausilta, siis todella satojen vuosien ajalta. Ja nämä lainaukset on välillä todella pitkiä ja välillä siis putoaa täysin siinä, niin kuin on vaikea hahmottaa, että mikä on Porfyrioksen oma ääni ja mikä sitten jonkun muun. Eli hän käyttää näitä muilta kirjoittajilta saatuja aineksia ikään kuin sen oman argumenttinsa osana, välillä sitoen niitä yhteen vähän kömpelömmin ja sitten välillä niin saumattomasti, että se todella on hankala sieltä
erottaa se, että kuka milloinkin puhuu. Mulla on tässä listaa vähän näistä runoilijoista ja filosofeista, joita hän lainaa. Tämäkään ei ole varmaankaan kattava. Yritin poimia sieltä ne, jotka sieltä helposti nyt tuli omista alanooteistani esiin. Eli hän ei suinkaan aina sano, että tämä on siltä ja siltä. Usein sanoo, mutta aina ei. Mutta tästä saa joka tapauksessa jotain käsitystä siitä aikaskaalasta. Eli se lähdetään Homeroksesta ja Hesiodoksesta sieltä 700-luvulta ehkä. Sitten mennään esisokraatikkoihin, lainataan kaikkia suuria traagikkoja, useampaa komediarunoilijaakin. Sitten tietysti Platon ja Aristoteles on molemmat hirveän tärkeitä lainattavia. Aristoteles itse asiassa varsinkin nuo sellaiset eläintieteelliset kohdat on useimmiten häneltä. Sitten siellä on 300-luvun tuollaisia historioitsijoita, niin kuin Theopompos ja Asklepiades taitaa myös olla. Monethan näistä nimistä on sellaiset, että heitä ei ole välttämättä säilynyt yhtään mitään muuta kuin juuri tämän tekstin kautta. Tai ei tiedetä muuta kuin ehkä otsikoita muualta sitten teksteistä. No sitten tuosta voisi ehkä nostaa esiin nämä Aristoteleen oppilaat, Theophrastos, Dikaiarkos, Menandroski itse asiassa, joka oli koomikko, mutta Theophrastos ja Dikaiarkos on aika suuressa roolissa, erityisesti Theophrastos, että häneltä on valtavan pitkiä, useampikin pitkä pätkä sellaisesta tekstistä, joka ei ole säilynyt mitenkään muuten. Että tämä on ollut siinäkin mielessä on melkoinen aarre tämä teksti, että siellä on tällaistakin kamaa. No sitten siinä on useita epikurolaisia, stoalaisia filosofeja, Platonisteja, ja tietysti useampikin. Plutarkos on yksi tämmöinen merkittävä hänen lähteensä ollut. Muutama täysin ajottamatonkin on siellä lopussa nostanut. Mutta tosiaan siis aikajana on melkein niin kuin 1000 vuotta sieltä 800-700-luvulta hänen omaan aikaansa. Ja myöskin tyylillinen sitten jana tai sillisalaatti, tai miksikään ei, ehkä papusalaatti paremminkin, sekasalaatti on myös melkoinen. Ja toki osa näistä lainauksista on siis ihan säkeen tai parin mittaisia semmoisia, että joku sanoo näin ja tässä on hyvä tämmöinen ikään kuin iskulause, mutta jotkut sitten taas on, niin kuin sanoin, niin usean sivun mittaisia. Ja välillä on todella vaikea pysyä sit kärryillä siinä, että kuka tässä oikeastaan puhuu. Ja tämmöinen kärryillä pysymisen ongelma ehkä sit koskee nimenomaan sitä ihan kirjan alkupäätä, eli sitä ykköskirjan alkua, jossa hän vyöryttää näitä kasvissyönnin vastaisia argumentteja, eli ikään kuin lainaa muita, jotka on sanonut kaikenlaista kasvissyöntiä vastaan. Ja tämä on siinä mielessä kauhean hauska osio, että jokainen kasvissyöjä on todennäköisesti kohdannut joka ikisen näistä argumenteista ihan elävässä elämässään. Nyt mä puhun omalta osaltani 2000 enkä 200-luvusta. Eli olen itsekin aika monta kertaa istunut baarissa tai ruokapöydässä ja sitten juttukaveri on murjauttanut hirveän omaperäisesti, että oletko tämmöistäkään tullut ajatelleeksi, ja sitten sieltä tulee nämä Porfyrokselta tutut jutut uudestaan ja usein siinä on vähän sellainen sävy, että olen kovinkin omaperäinen, kun sanon näinkin, ja sitten on itse silleen, että kun on kuullut tämän 1000 kertaa, niin tekee mieli lainata Porfyrosta, joka nyt ei näy kunnolla tuosta. Eli kenties et tiennyt, että monetkin ovat puhuneet sielullisista pidättäytymistä vastaan. Jopa filosofeista, erityisesti peripateetikot, stoalaiset ja epikurolaiset, ovat pitkään ponnistelleet vastustaakseen Pythagoran ja Empedokleen filosofiaa. Eli nämä oli kaksi tämmöistä hyvin niin pro-eläin- tai kasvissyöntimyönteistä filosofiaa tai sellaisella maineella varustettua filosofiaa. Samoin monet oppineet. Muuan napolilainen Claudius on julkaissut kirjankin lihansyönnistä kieltäytyviä vastaan. No mä nyt sitten lähdin listaamaan näitä Porfyroksen luettelemia kasvissyönnin vastaisia argumentteja, tai ehkä kuten Porfyros itse sanoo, niin monet niistä on ehkä enemmänkin tämmöisiä pinnallisia ja aikansa eläneitä saivarteluja kuin varsinaisia argumentteja, mutta yhtä kaikki, kun nämä tekstit tulee vastaan semmoisella niin sarjatulena, niin välillä tosiaan unohtuu, että ollaan siellä 200-luvun Roomassa eikä missään baarissa tai maaseudun tulevassa kommenttipalstalla tai jossain vastaavassa paikassa. Ja mä oon nyt listannut näitä vähän niin kuin siinä muodossa, missä ne on tunnistettavissa nykykeskustelusta. Mutta
Mutta kaikki nämä mun esimerkit on siis peräisin sieltä Porfyriokselta, haluan sitä korostaa, vaikka ne on nyt vähän modernisti muotoiltuja. Tässä on ensimmäisenä kaksi tällaista korkealentoisempaa, vähän niin kuin filosofisempaa argumenttia. Eli ihan ensimmäisenä tämä stoalaisten viljelemä ajatus, että oikeudenmukaisuuden käsite ikään kuin muuttuu mielettömäksi, jos muunlaiset eläimet sisällytetään sen piiriin. Ja toiseksi sitten lähinnä epikurolaisiin liitetty ajatus, että moraali ylipäätään on tämmöinen, se on niin kuin sopimuksen varaista ja silloin se voi koskea vain semmoisia olentoja, jotka voi tehdä sopimuksia keskenään. Ja näihin molempiin filosofisiin argumentteihin liittyy se antiikin eläinkeskustelun ehkä semmoinen keskeisin, tärkein yksittäinen kiistakohta, joka oli just se, että onko muilla eläimillä logosta, eli tätä puhe-, kieli-, järkikykyä vai ei. Ja sitten jos se muunlajisilta se logos, ne jotka sen kiisti, niin ne sitten totta kai myös kiisti mahdollisuuden tämmöiseen ylilajiseen sopimiseen tai oikeudenmukaisuuteen. No sitten siinä on 3 tuommoista ehkä, sanoisin, kansanomaisempaa argumenttia. Ja nämä on varmaan ne nykyaikanakin kaikista useimmin vastaan tulevat, hirveän sitkeitä heittoja, argumentteja. Eli ensinnäkin tämmöinen ajatus, että lihansyönti niin samaistetaan meidän koko sivilisaatioon. Eli se on tämmöinen meitä määrittelevä perinne, jonka ulkopuolella itse asiassa ei ole ihmisyyttä ollenkaan. Ja Porfyrioksen teoksessa se vasta-argumentoi ja esittää sen siinä muodossa, että jos ihminen kieltäytyy lihansyönnistä, niin hänen elämästään tulee puutteellista, ikään kuin eläimellistä, että se ei ole enää ihmisen elämää silloin. No sitten on vähän samantyyppinen on tämä lihansyönti on luonnollista, hirveän tuttu nykykeskustelustakin. Ja Porfyrioksen teoksessa tämä muotoilu on sellainen, että lihansyönti on ihmiselle luonnollista, mutta raahan lihansyönti taas on pedoille luonnollista. Eli nämä on niin kuin ne, jotka asetetaan vastakkain. Ja tässä tietysti kun katsoo tarkemmin, niin näkyy hirveän kiinnostava nimenomaan ero nykyaikaan. Eli Porfyrioksen teoksessa tämä esitetään niin, että itse asiassa vasta tulenkäytön myötä ihminen pystyy niin kuin ryhtymään elämään sitä ihmiselle luontaista elämää, eli syömään lihaa. Et tunnustetaan se, että aina näin ei ollut, mutta sitten ihminen pääsee siihen luonnolliseen osansa tulenkäytön jälkeen. Ja sitten siinä on tosiaan vastakohtana on se raan lihan syönti tai kypsettämättömien villikasvisten rikkaruohojen syöminen, salaatin pupellus. Nykykeskustelussa tämä on ehkä sitten tietenkin enemmänkin siinä muodossa, että ihmisyys jollain lailla alkaa siitä lihasyönnistä, mikä tietenkin, jos ajattelee ihmislain historiaa, niin on aika semmoinen mielivaltainen, että se laitetaan just siihen kohtaan miksi tai tavallaan semmoinen kehäpäätelmätyyppinen väite. Ja sitten tästä on tietysti tämä variaatio, että ihminen on aina syönyt lihaa. Ja tässä teoksessa se on siinä muodossa, että ikään kuin ei tunnettaisi yhtään kulttuuria, jossa, tai se kansanmies tuossa väittää myös, että ei tunneta myöskään yhtäkään viisasta miestä, joka olisi ollut kasvissyöjä. Ja sitten tähän Porfyrios vastaa vyöryttämällä näitä esimerkkejä sekä kulttuureista että myös jostakin yksilöistä, jotka on sitten toteuttanut tämmöistä elämäntapaa. Mutta sitten siirrytään ehkä astetta vielä epätoivoisempiin argumentteihin, jos näin saa sanoa. Ja ensimmäisenä tietysti tämä klassikkojen klassikko, että entä jos kasveihinkin sattuu. Tämänhän saa kuulla koko ajan. Ja se kuultiin siis jo Porfyrioksen vastaväittäjän suulla. Eli kun me ihmiset ollaan toisenvaraisia olentoja, meidän tarvii jotain syödä, meillä on Jumala ja me joudutaan syömään, niin silloin sitten se kysymys on, että mitä jos kasveihinkin sattuu, niin mitäs me sitten syödään. Ja tarkasti se muotoilu Porfyrioksella tai hänen sillä vastaväittäjällään on se, että entä jos kasvitkin ovat sielullisia, niin kuin jotkut väittävät. Eli tämmöinen keskustelu on ollut siihen aikaan jollain lailla ajankohtainen tai väitetysti, niin mikä silloin on sitten ero, että tappaa sielullisen eläimen, että sitten tappaa sielullisen kasvin tai syö sen.
Ja tähän argumenttiin itse asiassa Porphyrios vastaa hyvin laajasti ja tosi hienostikin. Niin muun muassa se tuo esiin sen, että ei kasvejakaan ole mitään syytä niin kuin kuoliaaksi hakata. Että kasvejakin voi kohdella niin kuin kunnioittavasti. Että kasveiltahan saadaan hedelmät tai sitten syödään esimerkiksi vilja, joka oli se ruokavalion perusta, niin sieltähän syödään siemenet vasta kun se kasvi on jo varistamassa ne tai varistaa ne itse, että niitä ei tavallaan varasteta mitään. No sitten viljasta ja pelloista puheen ollen, niin tämä väite, että jos eläimiä ei tapeta ollenkaan, niin mitä sitten meidän sadoille tapahtuu, koska eläimethän jotenkin mystisesti, jos ei tapeta, niin sitten ne ryntää sinne pellolle, syö kaiken ja ne täyttää maan ja me hukutaan ruumiisiin ja ruttoon ja tämmöisen. Tämä on niin kuin se täällä esitetty versio. Tämä on ehkä jollain lailla ymmärrettävissä siinä antiikin tämmöisessä karjan laiduntamiseen perustuvassa eläintaloudessa. Että voidaan ajatella, että jos ei koskaan tapeta yhtään eläintä, niin sitten ne siellä niin kuin jotenkin lisääntyvät siellä laitumella holtittomasti ja syövät kaiken. Mutta uskokaa tai älkää, niin tätä kuulee kyllä vielä nykyäänkin, että jos sikoja ja lehmiä ei syödä, niin sitten ne jotenkin mystisesti sieltä sisätiloissa tapahtuvista tuotantolaitoksista sitten pääsevät syömään peltomme putipuhtaaksi. Ja sitten, no mä tiedän, logiikasta ei ehkä pidä puhua, tai pitäisi odottaakaan tässä logiikkaa, mutta sitten tavallaan jännä, että samat ihmiset voi sitten myöskin todeta, että petojakin on oikeus tappaa, koska pedoista ei ole mitään hyötyä, vaan päinvastoin niistä on haittaa ihmiselle. Että tämä on myös semmoinen nykyisessä esimerkiksi susikeskustelussa tietenkin hirveän paljon kuulee tätä, että susista ei ole mitään hyötyä Suomen luonnolle, että tapetaan pois. Ja tämä sama voimakas petovihasta voi puhua, ne on tietenkin sitten esiintyy antiikissa myös. Antiikissa tietysti puuttuu kokonaan se luonnontieteellinen ekologinen näkökulma, eli tämä on mun mielestä hirveän paljon ymmärrettävämpi. Tietenkin tämä petoviha ehkä sitten antiikin yhteydessä. Mutta tietysti kun jos ajattelee jotain edellistä väitettä, että pellot tuhoutuu, koska se karja siellä lisääntyy holtittomasti, niin se on aika jännä, että ei sit pystytä tai haluta nähdä sitä petojen hyötyä tässä kohtaa. Ja tämä on itse asiassa hyvä esimerkki myös tämä kohta siitä, että vaikka tätä kirjaa niin kuin luetaan ja on pidetty semmoisena ennen kaikkea kasvissyönnin pamflettina, mä sanoin silloin semmoinen maine, niin itse asiassa siinä käsitellään laajemmin tätä niin kuin tappamisen etiikkaa tai tappamisen oikeutuksen kysymystä laajemmin kuin pelkästään niin kuin syötävien eläinten kohdalla. Tai niiden eläinten, joita meidän kulttuurissa pidetään syötävinä, sanotaan näin. No sitten edelleen petoihin liittyen, että vaikka heidät on just tuossa leimattu hyödyttömiksi, niin ne on kuitenkin kauhean käteviä keppihevosina sille ihmisen lihan syönnille. Eli tämä hyvin tuttu väite, että mitäs kun sudet ja leijonatkin syö lihaa, niin eikö ihmiset sitten sillä perusteella myös saa syödä lihaa? Ja todella Porfyrioksen teoksessa tämä on siinä muodossa lähinnä, että koska pedot tappaa ihmisiä, niin ihmisellä on oikeus tappaa petoja, mutta sitten nykykeskusteluun tämä on jotenkin valunut sellaiseksi, että koska leijonat syö antilooppeja, niin ihmiset totta kai saa myös syödä lihaa. Ja pedoilla tykätään ratsastaa edelleen, eli antiikissa jo ilmeisesti eli tämmöinen ajatus ainakin joidenkin mukaan, että petoja niin pidettiin älykkäinä eläiminä. Pedot pystyy saalistamaan itse, niin sehän tekee heistä sitten älykkäitä, erityisen älykkäitä eläimiä. Ja tästä sitten lihansyönnin puolustaja veti sen päätelmän, että koska pedot on älykkäitä, niin lihansyönti on siis hyväksi sielun voimille, mielelle. Koska tämä oli siis iso keskustelu siinä antiikin niin kuin monet, erityisesti platonistit, mutta varmaan muutkin myös niin kuin sieltä lääketieteen puolelta, niin käytiin tätä keskustelua, että tietynlainen ruoka tylsistyttää mielen tai että liha on raskasta ja se vaikuttaa sitten, niin kuin, en sano aivotoimintaan, he eivät puhuneet varmaan aivotoiminnasta, vaan sielun kuntoon.
mielenlaatuun. Ja edelleen sitten tässä terveyskeskustelussa tietysti ruokavaliolla oli iso rooli antiikin lääketieteessä tai antiikin kulttuurissa. Ja käytiin keskustelua just siitä, että minkälainen ravinto on terveellistä, minkälainen ei. Niin sitten nämä lihansyönnin puolustajat veti tämän urheilijakortin, että urheilijathan syö lihaa, niin sen täytyy olla silloin hyväksi ruumiille, koska urheilijalla on tietysti hyvin voimakas ja terve ruumis. Mutta keskustelu ei ollut ihan näin simppeli todella, että tämä esitetään semmoisena niin kuin aika simppelinä väitteenä tuossa kirjassa. No sitten vielä tietysti laajemmin koko se lääketieteen kysymys. Eli antiikissa aika monet lääkkeet oli eläinperäisiä. Siis sisäelimiä, luujauhoa, tassuja, eviä, ties mitä kaikkea. Ja silloin tietenkin herää se kysymys, että jos eläimiä ei oikeutta tappaa, niin mistä me sitten lääkkeitä saadaan. Että tämä saattoi olla ihan aitokin huoli, tai oli varmasti aito huoli myös. Ja tätä voisi sitten tietysti peilata nykykeskusteluun. Meidän nykyinen lääketiede nojaa hyvin vahvasti eläinkokeisiin. Ja sitten jos todetaan, että se on väärin, että muita eläimiä ei saa altistaa eläinkokeille tai tappaa, niin silloin tietysti se on ihan oikea eettinen probleema, että mitä sitten tehdään lääketieteen suhteen. No sitten viimeiseksi mä oon vielä poiminut tämän porttiteoria-väitteen, että seuraavaksi te kiellätte villasukat, jos ei lihaakaan saa syödä. Ja tämä nyt on toki moderni muotoilu. Porfyryksen tämän vastaväittäjän mukaan se sanoo suurin piirtein niin, että jos lihansyönti on väärin, niin miten sitten maito, munat, hunaja ja villa, että nehän myös otetaan eläimeltä, jotenkin näin se sanoo. Ja tämä on itse asiassa mun mielestä tosi kiinnostava niin kuin siinä mielessä tämä nimenomainen kohta, että tästä säilyneestä ainakaan kreikankielisestä eläinkeskustelusta antiikissa niin ei ole yhtäkään sellaista niin kuin maitokriittistä tai villakriittistä tai hunajakriittistä lausuntoa. En ole ainakaan löytynyt ja en usko, että sellaista löytyy. Tämä on sellainen asia, mikä mua jotenkin tosi paljon kiinnostaa ja pitäisi sitä tutkailla enemmänkin. Se keskustelu siis hyvin niin kuin sillä lailla keskittyi siihen uhriin ja klassisella uhriin ja sitten tässä myöhemmin niin lihansyöntiin ylipäätänsä. Eli nämä muut eläinperäiset tuotteet sitten, niin kuin, kyllä Porfyrys siihen vastaa myös, että ikään kuin se on sellainen vastavuoroinen suhde, että kun me hoidetaan muita eläimiä, niin sitten niiltä saadaan vastapalveluksena niin kuin villaa tai maitoa. Mutta mä luulen, että yksi sellainen seikka, mikä ehkä selittää sitä, että tämä ei oikein noussut keskusteluun, on se, että keskustelua tietysti kävi yläluokkaiset miehet, joiden omat vaimot todennäköisesti ei itse imettäneet lapsiaan. Eli voi olla, että näille miehille ei tullut mieleen, että mistä se maito tulee ja mitä niille karitsoille ja vasikoille tapahtuu. Tämä on siis semmoinen, niin mitä mä oon ajatellut, että voisi selittää sitä, mutta sitä pitäisi miettiä vähän lisää. No, Porfyrys vastaa näihin kaikkiin väitteisiin omalla tavallaan ja osa näistä hänen niin kuin vastauksista on hyvin samantyyppisiä kuin voisi kuvitella, että nykyäänkin on. Mutta sitten tästä teoksesta löytyy tietysti kasapäiseltä toistakin osastoa, eli sitä semmoista hämmentävää ja outoa, mikä saa muistamaan, että antiikissa nyt ollaan ja että kaikessa siinä tuttuuden tunteessaan, niin siellä kuitenkin on tätä hyvin outoa myös. Ja mä nyt nostan vain 3 esimerkkiä siitä sellaisista tavoista, joilla Porfyrys puolustaa kasvissyöntiä tai eläinten oikeuksia tai molempia sellaisella tavalla, joka ei ehkä nykykeskustelussa ole kauhean muodikasta tai sitä ei ehkä voi edes kuvitella. No ensinnäkin tämä hänen eläinetiikkansa kohderyhmä ylipäätään. Että se tuossa aika teoksen alkupäässä sanoo ihan suoraan, että eihän tämä hänen eettinen vaatimuksensa kohdistu siis rahvaalle tietenkään, eikä fyysisen työntekijöille, eikä edes kaikille filosofeille tai niille, joita ei tämmöinen filosofinen kilvottelu kiinnosta, vaan hän puhuu, niin kuin hän sanoo, ihmiselle, joka pohtii kuka hän on
mistä on tullut, mitä kohti kannattaisi pyrkiä. Ja on ottanut tehtäväkseen niin ravinnon suhteen kuin muissakin asioissa toimia oikein ja poiketa siten muunlaisista elämäntavoista. Nykykeskustelussa on aika vahvana sellainen ajatus, sitä ei sanota useinkaan ääneen, mutta sellainen oletus selvästi on, että eläinoikeudet on jollain lailla niin kuin ihmisoikeuksien tämmöinen jatke tai laajennus. Tähän mä itse olen ainakin törmännyt tosi monta kertaa. Ja tämmöistä ajatusta ei tietenkään antiikissa voinut olla, koska ihmisoikeuksia siinä mielessä, kun me ne ymmärretään, niin ei ollut. Mikä käy hirveän hyvin tästäkin teoksesta ilmi. Eli ei ollut tällaista jotenkin yhtenäistä kaiken kattavaa ihmisyyttä, jolle voisi esittää semmoisia yhtenäisiä eettisiä vaatimuksia siitä ihmisenä olemisesta. Ja musta tuntuu, että tämä tämmöinen antiikin niin kuin radikaalisti epätasa-arvoinen maailma ja tämmöinen hyvin niin kuin epäyhtenäinen ihmiskuva tietyllä tavalla, niin se on jotain semmoista, mikä on nykyihmiselle tosi vaikeaa ymmärtää loppujen lopuksi. Ja varsinkin ehkä nyt stereotyyppisesti semmoiselle ihmiselle, jotka ovat kiinnostuneita näistä niin kuin nykyaikaisista oikeudenmukaisuuskamppailusta, niin kuin nyt vaikka eläinoikeudet tai monet tietysti ihmisoikeuskysymykset. Ja sitten Porfyryksen kohdalla herää myös helposti se kysymys, että kiinnostaako häntä oikeastaan ne muut eläimet sinänsä, vai kiinnostaako häntä ensisijaisesti se oma sielu, oman tällaisen niin kuin maailmasta pois kääntyneen, maailman murheet unohtavan filosofimiehen, Hella Norsunluutornissa vaikuttavan filosofin tämmöinen oman sielun pelastus ja puhtaus. Ja tämä on tietenkin aiheellinen kysymys niin eläintutkijalle tai eläinetiikan pohdiskelijalle ja ihmisille, jotka ovat kiinnostuneet muista eläimistä, mutta mulle tämä ehkä jotenkin kääntyy silleen niin päin, että olisiko meillä kuitenkin niin kuin tässä semmoinen tilaisuus napata sieltä jotain virkistävää tähän nykykeskusteluun ja kääntää se katse nimenomaan ihmiseen niiden muiden eläinten sijaan. Ja tällä mä tarkoitan sitä, että nykykeskustelussa aika voimakkaasti, siis eläinkeskustelussa nojataan sellaiseen argumentaatioon, että tällä ja tällä eläimellä on tällaisia ja tällaisia kykyjä tai ominaisuuksia ja silloin se eläin ansaitsee tietynlaista kohtelua. Mistä seuraa se, että me ollaan hirveän riippuvaisia niin kuin eettisessä keskustelussa ollaan hirveän riippuvaisia siitä, että mitä kulloinkin se empiirinen tutkimus nyt sit onnistuu kertomaan niistä muiden eläinten kyvyistä. Ja toisaalta mun mielestä myös vähän, niin kuin, tai ei niin vähänkään, vaan todella hybristisesti jotenkin luotetaan siihen ihmisen kykyyn omalla järjellään tai omalla tutkimuksellaan nyt sitten niin kuin, sanoa niistä muiden eläinten kyvyistä jotain niin varmaa, että sille voidaan rakentaa moraali. Eli se, mitä mä ajattelen, että Porfyrykseltä voisi saada nykykeskusteluun, on nimenomaan tämä fokus ihmiseen itseensä. Minkälaisia tekoja tekee oikeudenmukainen ihminen? Miten se kohtelee muita eläviä olentoja ollakseen niin kuin ihminen, joka on oikeudenmukainen, toteuttaa oikeudenmukaisuuden hyvettä. Ja tämä on tietysti laajempikin semmoinen antiikin hyve-etiikkaan liittyvä kysymys, joka on niin toisenlaista kuin sitten ehkä se vallitseva semmoinen eettinen keskustelu nykyään. No sitten toinen asia, mikä varmaan pikemminkin häiritsee kuin ehkä innostaa nykyihmisiä Porfyryksen teoksessa, on tämä hänen lievästi sanottuna nuiva suhteensa, ei ainoastaan herkkuruokien mässäilyyn, vaan esimerkiksi seksiin, viiniin, lepoon ja uneen, tämän tyyppisiin ihaniin asioihin. Ja tämä on tietysti aika jyrkässä ristiriidassa niin kuin sen kanssa, että nykykulttuurin kanssa ylipäätään, mutta myös sellaisen eläinoikeus- ja vegaaniajattelun kanssa, jossa viime vuosina on hirveän voimakkaasti korostunut tämmöinen iloinen, kehopositiivinen, hedonistinenkin suhde ruokaan ja elämään muutenkin ruumiin tarpeisiin, halujen palvontaa. Voidaan mennä kauppaan ja ostaa herkkuja, kaikenlaisia herkkuja, sitten niitä hehkutetaan somessa ja tämmöinen iloinen veganismi. Kaikille on ehkä jo tuttu tämmöinen sipsikaljan vegaanin käsite, joka on juuri sitä. Ja varmaan niin kuin juontaa, tai mä väitän, että se juontaa pohjimmiltaan tämä ilmiö, tämä sipsarismi,
siihen, että nykyisillä eläinoikeustoimijoilla, vegaaneilla, jotka haluaa olla niin sanotusti normaaleja ihmisiä, niin on hirveän suuri tarve ollut erottautua tämmöisestä askeettisesta perinteestä. Eli semmoisesta askeettisesti tai uskonnollisesti tai terveydellisesti motivoidusta kasvissyönnistä, jota se on vuosisatoja ollut, se kasvissyönti. Siis semmoisesta kasvissyönnistä, jossa se ruokavalio on ikään kuin tämmöistä jatkuvaa luopumista nautinnosta nyt jonkun isomman hyvän takia. Oli se hyvä sitten niin kuin uusplatonisteille Jumalan kaltaiseksi tuleminen tai jollekin terveysajattelijalle joku fyysinen terveys tai sitten eläineetikolle eläimen oikeus omaan elämäänsä. Mutta se on aina joku tämmöinen isompi hyvä, jonka eteen uhrataan sitten tämä nykyinen nautinto. Ja tästä on haluttu selkeästi päästä eroon. Ja mä itsekin siis ilman muuta tunnustan auliisti ja uskon, että tämä tämmöinen iloinen kehopositiivinen kulutusveganismi on lyhyellä tähtäimellä tehnyt hirveän hyvää eläinkeskustelulle ja varmaan tehnyt eläinten oikeuksien eteen enemmän kuin liuta eläinoikeusfilosofeja. Mutta samaan aikaan mä olen aika vakuuttunut siitä, että pidemmällä tähtäimellä, varsinkin nyt tässä ympäristökriisin vaiheessa, jossa eletään, niin voi tulla aika piankin, jossa näille porfyrykseen ja monien muiden askeettisille ajatuksille on vähän enemmän tilausta. Kun me todella aletaan oikeasti miettiä, että miten me päästään tästä oravan pyörästä ja kulutuskrapulasta jotenkin sellaiseen elämäntapaan, jossa meillä olisi edes teoreettiset mahdollisuudet sivilisaation säilyttämiseen, niin askeetikkojen nämä ajatukset voi käydä arvokkaiksi. Tai voi antaa tähän nykykeskusteluun jotain semmoista hyvää. Mutta askeettisuudella on selkeästi tämmöinen pelottava uskonnollinen kaiku monen nykyihmisen korvissa ja varmaan vielä suurempaa uskonnollista kauhua herättää tämä sielullisuuden käsite, joka on siis avainkäsite tässä tekstissä. Ja tämä on aivan takuuvarmasti sellainen peruste, jolla nykyinen kasvissyöjä tai hyvin harva, jos kukaan, niin perustelee tätä ruokavalion valintaansa. Eli en usko, että kukaan vetoaa siihen, että koska ne on sielullisia, niin en syö. Mutta mulle itselleni tämä sielullisuus tämän ehkä suomennosprosessin myötä varsinkin niin on jotenkin alkanut hahmottua tämmöiseksi yhdeksi avaimeksi tähän meidän nykyisen eläinsuhteen ongelmiin tai siihen, millainen se on, miten se mahdollistaa vaikka nyt tehotuotannon tai tämmöisen laajamittaisen luontotukon sitä kautta. Ja toisaalta just niin kuin mä sanoin, niin se on jotenkin hahmottunut, että se on Porfyrykselle itselleen selvästi ollut tämmöinen hyvin tärkeä käsite. Tai siinä Porfyryksellä ja varmasti koko siinä uusplatonistisessa keskustelussa. Ja sen kautta on sitten mahdollista päästä siihen, että mitä siinä eläinkuvassa oikein tapahtui silloin antiikin aikana ja miten se muuttui ja toisaalta, että mitä me ollaan sieltä peritty tänne meidän kulttuuriin. Mutta tämä on semmoinen iso asia, joka tutkimukset mulla on ikään kuin vasta edessä siinä väitöskirjan kanssa ja en mene siihen enempää nyt, toivottavasti pääsen jossain vaiheessa väikkärissä siihen pisteeseen, että voidaan palata asiaan. Tämä on semmoinen, mikä mua todella kiinnostaa, tämä niin kuin eläimen käsitteen, sielullisuuden käsitteiden vuorovaikutus ja semmoinen yhteisevoluutio. Lopuksi vielä laitan, tuossa on tuon käännöksen tiedot, mutta myös lukuvinkkinä, jos kiinnostaa niin kuin siitä itse kääntämisestä, niin tuommoinen uunituore artikkeli. Se on niin tuore, että se ei ole itse asiassa taitaa ilmestyä vasta ensi viikolla, mutta uudessa tiedeedistyksessä, niin jossa mä vähän muutamaa semmoista erityisongelmaa, muun muassa logosta, sen kääntämistä käsittelen tässä tekstissä ja sitten toisaalta vähän mietin sitä just, mistä mä alussa sanoin, tämä kysymys, niin mikä on antiikin tekstien suomentamisen ja sitten tämmöisten ajankohtaisten yhteiskunnallisten keskustelujen suhde. Niin semmoista siinä käsittelen. Mä luulen, että tää oli vähän tässä. Mitä mulla olisi sanottavaa, mä hirveän mielelläni vastaan kysymyksiin ja kommentteihin. Siellä on heti käsi pystyssä, jee. Joo, Naussissa siinä, kun se
noikea ja täten antiikki ja historia ja kaikki tällainen folklori ja nämä tieteen liittyvät kysymykset, jotka liittyvät kulttuuriperintöömme, kiinnostaa valtavasti. Ja kiitos erinomaisesta esityksestä ja kiitos siitä, että olet kääntänyt tämän suurella mielenkiinnolla lukemaan sitä. Ja heti tietysti syntyy montakin kysymystä, mutta yritän nyt kahteen tässä tai kolmeen oikeastaan, kaksi liittyy toisiinsa kysymykseen. Ensinnä on se, että tavallaan se vanha kreikkalainen kulttuuri oli jossakin määrin animistinen kulttuuri tai joskus lähtenyt liikkeelle sellaisesta ja siihenhän liittyy voimakkaasti sitten niin luonnontilan kunnioittaminen se, että ei pitäisi ottaa kuin tarvitsee siitä. Ja ensimmäinen kysymys liittyy siihen, että onko mitään tämän tyyppistä keskustelua tai ajatusta siinä Porfyrioksen teoksessa. Ja sitten toinen on se, että tämä aristokraattinen tapa suhtautua maailmaan, jotta nämä filosofit kuitenkin edustivat, niin että tämä niin kohtuullinen kuluttaminen tai tämä askeettisuus, sehän liittyy nimenomaan aristokraattiseen elämäntapaan usein, vaikka sitä ei mielletä yleensä sillä tavalla, vaan katsotaan, että he elävät rikkauksissa ja riistävät kaikkea, mutta on tällainen niin kuin ajatus, no meissä on niistä tavallaan, että ajatus velvoittaa ja ollaan yhteiskunnassa niin kuin palvelijoita ja palvellaan ja on vastuuta yhteiskunnassa, niin liittyy myös tällainen ihmeellinen, mä en tiedä, jos sitä voi kutsua askeettisuudessa, mutta esimerkiksi Britanniassa tulee aina näissä ihmeellisissä televisiostarjoista tästä aristokraattien elämästä niin kuin tällainen ajatus, että kohtuu kaikessa, jos ihminen sitä noudattaa, se liittyy syöntiin, se liittyy alkoholin käyttöön, se liittyy ylellisiin tuotteisiin. Ja jos hän nukkuu omien lankoinoidensa välissä, niin silloin terveys säilyy ja elämä menee hyvin. Et se on tällaista vähän ei nyt niin kovaa askeettisuutta, mutta myös tällaista aristokraattista, sellaista pidättyväistä tietoisuus siitä, että tällainen kohtuuton kulutus, luonnonvarojen tuhous, etc. on huono asia yhteiskunnalle ja ihmiselle. Että hyvin kiinnostavaa. Ja se kolmas kysymys tavallaan liittyy sit siihen kääntämiseen. Mutta me voidaan palata siihen. Tässä on jo, ei ole kynää muista, mutta tuohon viimeiseen ehkä. Sehän on siis tosi semmoinen klassinen, kyllä kreikkalainen ajatus myös, että just Aristoteleellakin tämä keskitie, että ei mitään liikaa ja tämmöinen, että ilman muuta sellainen niin kuin, miten tätä sanoisi, terve askeettisuus, siis just kohtuullisuus, se on niin kuin kuuluu siihen, mutta sitten ehkä Porfyrioshan, siis tämä on kirjoitettu 200-luvun jälkipuoliskolla, eli aika jo myöhäisessä antiikissa, jolloin se roomalainen tämmöinen, no me tiedetään, että Trimalchion pidot ja tämmöiset mässäilykuvaukset ja gladiaattoritaistelut ja tämmöinen niin kuin hyvin toisenlainen suurkaupungin urbaani luokkayhteiskunta, jossa sit rikkaat ihmiset näyttää rikkauttaan tietyillä tavoilla, niin se varmasti näkyy sit siinä, että tämä myöhäisantiikin semmoinen askeettisuuspuhe, joka siis on hyvin samanlaista sitten kirkkoisillä ja tulee sinne varhaiskristillisyyteen, niin se on varmaan tietynlainen vastareaktio niin kuin siihen roomalaiseen, siihen kulttuuriin. Mutta tässä Porfyriuksessa on just hirveän vaikeaa se, että kun se lainaa niitä aikaisempia, siinä tavallaan siinä ei niin kuin aina tiedetä, että missä ajasta se nyt ollaan, kun se toteuttaa vähän sellaista, meillä voi olla se kuva, että antiikki on tämmöinen blokki. Ja antiikissa ajateltiin eläimistä näin piste, vaikka sitten antiikki on 1000 vuotta ja siinä on tapahtunut valtavia kulttuurisia ja materiaalisia ja sosiaalisia ja taloudellisia niin kuin kehityskulkuja ja asiat on muuttunut ihan toisiksi. Mutta sitten tässä Porfyriuksella just kun pompitaan vähän niin kuin eri ajasta toiseen tai vedotaan johonkin 300-luvun Teofrastokseen, joka elää siellä polisten niin kuin Ateenassa siinä poliskulttuurissa. Mutta sitten Porfyriuksen oma asennemaailma on tietenkin muokkautunut se roomalaisen kulttuurin. Niin se on niinku, siinä on
jotenkin joutuu varomaan semmoista yleistysten tekoa, koska siinä ollaan vähän niin monessa ajassa, mutta toki se askeesin ajatus, no niin kuin hän itsekin sanoi, että kaikki oikeat filosofithan on opettanut tätä vaatimattomuutta ja erityisestihan se yhdistetään just platonisteihin, että niin kuin Platon ja Plutarkosta hän lainaa täällä pitkät pätkät ja sitten siellä on myös sellainen tuntematon akatemia, siis platonistilähde, jota on arveltu, että se olisi Karneades, joka on tämmöinen muistaakseni keskiplatonisti, joka on sitten toiminut lähteenä monelle muullekin tämmöiselle eläimistä kirjoittaneelle. Niin kaikki nämä on niin kuin ollut semmoista, juuri puhunut sellaisen vaatimattoman elämäntavan puolesta. Sä näet tämän kirjoituksen lähinnä tämmöisenä vastareaktiona siihen roomalaiseen No en pelkästään. Siinä on totta kai, ihan varmasti on. Ja itse asiassa koko se, mä oon sitäkin miettinyt, että niin kuin koko se antiikin eläinkeskustelu, niin mulle on niin kuin tullut semmoinen, josta siis meillä löytyy melkein jokaiselta vuosisadalta joku, joka niin kuin lähtien sieltä Pythagorasta ja Empedokleesta 500-400-luvulta, niin mulle on ruvennut tavallaan hahmottumaan sellainen kuvio, että usein ne puheenvuorot on niin kuin tavallaan, tai ainakin se semmoinen stoalainen hyvin jyrkkä kanta, että eläimillä ei logosta ja niille voi tehdä mitä vaan, ja näin, että se olisi niin kuin vastareaktion juuri niihin puheenvuoroihin, jotka on yrittänyt nostaa. Että se on jännää semmoista niin kuin vuoropuhelua vuosisatojen mittaan käydä. Ja sitten just kun ne muutkin kuin Porfyrios, niin harrastaa sitä, että keskustellaan niin kuin siis satoja vuosia aikaisemmin vaikuttaneiden tyyppien kanssa, niin se on tosi vaikea sit hahmottaa semmoista niin kuin jotenkin kokonaiskuvaa tai semmoista, muistaa se, että aikaa todella on kulunut tässä paljon. Joo. Ja mitä tulee sitten siihen animismiin, niin no tässähän se esimerkiksi jonkun verran puhuu siis näistä, että miten no egyptiläisistä jumalista on pitkät pätkät, mutta myös kreikkalaisista jumalista, miten niillä on näitä tunnuseläimiä ollut. Eli kaikki tietää nyt Atheneen pöllön tai Zeus oli milloin kotka tai härkä tai otti näitä hahmoja, mutta sitten täällä on myös semmoisia, mitä ei muualta tunneta. Esimerkiksi täällä on mun yksi lempilintuni kurki, niin täällä on semmoinen kohta, että se on Demeterin, siis viljajumalattaren. Niin tämä on ainoa säilynyt tieto tämmöisestä, että Demeterillä olisi ollut tämmöinen kurkisuhde. Että tämmöisiä yksityiskohtia sieltä tulee niin kuin tästä, jota voi ajatella ehkä, että se olisi tämmöistä niin kuin hyvin varhaisilta ajoilta tulevaa ehkä, tai jossain paikalliskulteissa sitten ollut joku tämmöinen eläinsuhde. Yleensä Demeter siis yhdistetään possuihin, joita uhrattiin Demeterin kultissa. Ja possut tonkii maata, niin se on kyntäjän opettaja myös sika. Niin se kurkihomma on aika jännä. Mutta muuten niin animismi, musta tuntuu, että tässä ja oikeastaan niin kuin kaikki tämmöiset pidemmät säilyneet, niin kuin nämä filosofisedät just, niin ne elää niin semmoisessa urbaanissa kulttuurissa, jossa just tulee se, sitäkin kautta ehkä se tuttuuden tunne, että kun me eletään nykyään tässä urbaanissa. Toki se urbaanikulttuuri oli hirveän, niin kuin, oli paljon lähempänä eläimiä, koska niitä eläimiä käytettiin siis paljon laajemmalla skaalalla niin kuin eri lajeja. Ja toisaalta sitten kun oli näitä kaupungeissakin uhreja, niin niitä marssitettiin sinne kaupunkeihin niitä eläimiä. Ne niin kuin, ei voinut välttyä näkemästä sitä, mistä liha tulee. Että se oli tietysti erilaista urbaania kulttuuria, mutta mun on ehkä vaikea nähdä semmoista varsinaista luonnon kunnioitusta. No sen se sanoo aika painokkaasti siitä just kasvien, että miten kasveja niin kuin, ei pidä. Vaikka Porfyrios itse ja tässä vaiheessa missä eletään, niin 200-luvulla todennäköisesti yleisesti ei enää ajateltu, että kasvit olisivat ollut sielullisia, mutta varhaisemmin ajateltu kyllä. Tässä on selvä semmoinen muutos tapahtunut, että kasveja on kyllä pidetty. Muistaakseni vielä Aristoteleella on tämmöisiä selkeästi, että no, Aristoteleella on se sielujako, että siellä on se joku vegetatiivinen sielu, se pohjimmaisena, se nyt ainakin on kasveilla. Että se on just se sielun käsitekin, joka tietenkin on muuttunut hirveästi siinä vuosien varrella.
mä tutkin väitöskirjan kuljetustoiminnasta ja logistiikasta kantajista ja sitten siellä ilman muuta siis nämä aasit ja nämä siis työparina siis liikkuu aina tällainen kantaja, useimmiten kantaja ja aasi tai muuta ja talvinen hevonen, niin ollaan siinä tuli, että se näkee hirveän hyvin sen 100- ja 200-luvulla tulee hirvittävä määrä, kun on satamat on ihan erityyppisiä, eri luokassa niin kuin roomalaiset, mitä aikaisemmin, niin kuin joku muutama vuosisata aikaisemmin, sinne tulee tavaraa ihan valtavia määriä, samoin kuin kaupungin porteille. Se on niin kuin, se, tavallaan se askeesi ja sen kohtuullisuuden niin kuin, pitäminen hyveenä tietyllä tavalla, niin se näkyy myös siinä, että sitä tavaraa rupeaa tulemaan kaupunkeihin, niin kuin viljaa, viiniä ja muuta, että sitä tulee niin kuin solkenaan joka suunnasta, sitä kuljetetaan sille kaupunkiväestölle, joka ei enää olekaan siellä maaseudulla, vaan se on kaupungissa ja siellä ei ehkä mennäkään samalla tavoin, että lähdetään aamulla jonnekin kaupunkiporttiin ulkopuolelle esimerkiksi jonnekin viljelypalstalle, vaan se tuleekin sinne jollekin myyntikojuun. Ja sitten se näkyy niin kuin joissakin tietytyyppisissä teksteissä ja sitten se näkyy nimenomaan kuvissa, niin kuin tämmöisissä erinäköisissä just maalauksissa, seinämaalauksissa, mosaiikkeissa, mutta myös yhtä lailla reliefeistä ja sitten tällaisissa pienissä figuriineissa. Se on ollut hyvin mielenkiintoista, niin kuin, että kun on ihan jumalaton se aika kanssa semmoinen perspektiivi sellainen vähän kuin tässä kirjailijalla lainasta aika, että mistä napataan mitäkin, niin sitten kun seurata sillä tavalla sitä siinä, että miten sekin siinä kehittyy. Tämä on niin mielenkiintoinen sillä tavalla, että se 200-luvun maailma on todella erilainen kuin esimerkiksi siinä, kun mennään niin sanotusti ennen ajanlaskun alkua. Se on ihan erilainen se kuljetuskapasiteetti ja tapa kuljettaa, tehdä kaikki varastot, kaikki tämmöiset näin. Se tulee, niin kuin tavallaan, kun nykyäänkin on niin kuin buumi, tulee joku tämmöinen kauhea sellainen. Ja sitten nousee just näitä tällaisia aina, näitä tämmöisiä filosofeja tai miksi ne nyt sitten on moni muu tämmöinen näytelmäkirjailijoita, jotka saattaa ottaa jotain tiettyjä juttuja. Tuossakin on musta itse asiassa suora myös yhtymäkohta nykyiseen eläinoikeusfilosofiaan siinä mielessä, että kyllähän se niin kuin, no kaiketi näin voi sanoa, että se on Amerikasta tai angloamerikkalaisesta maailmasta kyllä lähtenyt, josta on myös siis tehotuotanto. Että siellä missä tehotuotanto on niin kuin kauimmin ollut, niin sieltähän ne ensimmäiset tämmöiset, niin kuin siis puhutaan modernista eläinoikeusfilosofiasta, ei näistä vanhemmista, vaan just niin kuin jostain Singeristä ja siitä eteenpäin, niin kuin 70-luvulta eteenpäin ja aktivismista ylipäätänsä, niin kyllä se on niin kuin niissä maissa, joissa lihansyönti on niin kuin korkeimmillaan ja just se tehotuotanto on niin kuin että se selvästi on tämmöinen, onko se sitten jotain dialektiikkaa hegeliläisyyttä, miten tulee näitä niin kuin, niin kuin vastareaktio, tai että kun se tulee silmille se tietynlainen, niin siitä syntyy erilaisia reaktioita. Minulla on kanssa yksi kysymys tai kaksikin, mutta ensin minun tuli tästä mieleen, kun nyt on nyt selittänyt 2005 Suomessa se Yleisios Kyrenläisen tekstin Kaljuuden ylistys, joka on vastaveto Dion Chrysostomuksen hiuskiekon ylistykselle. Ne molemmat on sellaisia reettorisia harjoitelmia ja siinä niin kuin otetaan Homerosta ja näytelmäkirjoilta ja muita ja sanotaan, että kirjoittaa sen kirjoittaa, että Homeroskin sanoo näin ja sitten miksi se puolustelee Kalju on hyvä asia. Osa niistä oli tietysti vähän eri konteksti kuin tämä samalla tavalla rakennettu teksti, että otetaan kirjoittaja esittelee omaa oppineisuuttaan, sen hän tietää kaikki aiemmat kirjailijat, valitsee sieltä jotain hänelle sopivia kohtia ja sitten niiden kautta perustelee omaa näkökulmaansa. Mutta tietysti se Synesioksen teksti on aivan erilainen, se on aika hauskakin ja ei niin vakavasti otettu, mutta tuliko sinulla sellaisia hetkiä tai sellaisia outoja, että mitä tuo Porphyrios oikein selittää, että onko hänellä jotain ihmeellisiä esimerkkejä, että onko hän kauttaaltaan looginen vai Voi. Tuliko niin myötähäpeä ja sellaista, että mitä tuo Porphyrios oikein selittää? Miten myötähäpeä, mutta siis on useita paikkoja, joissa niin kuin on tosi vaikea pysyä perillä, että mitä se tässä oikein, niin kuin, miksi se ottaa tämän esimerkin ja mitä tämä looginen jatkumo on niin kuin jotenkin ihan hukas. Se mutta, ei ole ihan kuitenkaan aivan loppuun mietitty. Niin, tai että se on vaan niin, mä ehkä ajattelen enemmän, että se on niin toisenlaista kuin meidän tapa sit nykyään
että kun just sitä keskustelua käydään sen koko historian kanssa siinä koko ajan, niin sit se johtaa siihen, että on semmoisia valtavia niin kuin tekstimassoja, jotka vyörytetään ja sitten sit se luottaa tavallaan siihen, että kun lukija on lukenut tämän, niin sittenhän se on sille selvää, että siitä päätellään näin ja sitten se ei välttämättä ole ollenkaan selvää nykylukijalle. Sehän on niin tavallaan se kuuluu siihen koulutukseen ja jokainen, joka haluaa olla niin vakavasti otettava tai halusi olla vakavasti otettava, niin hänen piti jossakin joku säänumerosta vetästä Tietenkin. jotain Euripidestä ja Aeschylosta ja niin kuin siitä säkeestä niin vetää omat johtopäätökset. Niin. Vaikka se olisi niin vähän väkisin väännetty. Niin. Mutta mun täytyy se sanoa, että no totta kai se on niinku just täynnä tai se on se retorinen perinne, että niinku keskustellaan ja vastaväitteet. Ja se on itse asiassa aika hauska, kun ne vastaväitteet tuodaan niin isoina niinku kokonaisuuksina, että nykyään ei ehkä uhrattaisi sitä julkisuustilaa. Tai no itse asiassa somessahan mehän jatkuvasti tehdään sitä, että pöyristellään niitä, tämäkin sanoi näin tyhmästi ja sitten niin näin. Mutta joka tapauksessa niin tämä on jotenkin niin aika laaja kokonaisuus, että mun on niin kuin tosi vaikea, kun esimerkiksi Plutarkoksen kohdallahan on mietitty sitä lihansyönnistä tekstissä, että jopa että se olisi vain tämmöinen retorinen harjoitus, mitä mä sitäkin epäilen, mutta varsinkin tämän kohdalla mun on niin kuin tosi vaikea nähdä, että se olisi niin kuin pelkästään tai edes ensisijaisesti tämmöistä retoriikkaa, vaan että siinä on niin kuin semmoisia sävyjä silloin, kun siihen Porfyryksen omaan ääneen pääsee kiinni, että se on niin hirveän vakavissa jotenkin asian takana. En tietenkään sitä ei voi tietää, ja varsinkin kun suuri osa, kun nämä on aina vain tämmöisiä yksittäisiä, mitkä säilyy, ja sitten se muu keskustelu on niin fragmentaarista, niin se on tosi vaikea sanoa, että mikä on niin kuin, just no ensinnäkin edes se, että mikä on hänen omaa ääntään, niin se ei ole vaikea sanoa. Mutta silti, no itse tietenkin I want to believe, niin sitten ehkä haluaa ottaa sen myös semmoisena vakavana. Toinen kysymys. Onko siellä niin tällaisia, niin tietenkään hän Porfyryksen ei voinut tietää niin vitamiineista tai proteiineista, tai onko se niin nykylääketieteen kannalta mitään sellaisia kohteita, tai mistä päästään kiinni, että miten pitkällä Porfyryksen aikana lääketiede on, oliko siellä, kun sä mainitsit sen, että urheilijat syö lihaa, niin siinä on tietysti varmasti proteiinista kysymys, ja tällaisia proteiineja, mutta hän ei tietenkään mene sinne. Mutta onko siellä esimerkiksi jostain allergioista tai että kaikki ei ehkä voi syödä viljaa, vai oliko silloin edes mitään allergioita? En usko. Että ei ole mitään sellaisia, niin kuin, ei ole myöskään terveellisiä vitamiineja, ei tietenkään voi tietää, mutta ei se jossain sivulauseessa mitään sellaista. No, ei, eikä myöskään tule mun mielestä ilmi siis tämä Pythagoran papu, tämä joka on kiinnostava, tämä Pythagoran, joka mä oletan, että johtuu siis tästä favismista, eli Välimerellähän on tämä, tai Kreikassa kaiketi aika yleinenkin tämä geeni, onko se nyt geeni, miksi sitä sanotaan, mutaatio, joka tekee sen, että siis verisolut räjähtää, jos syöt härkäpapuja, ja härkäpapu on ollut tämmöinen Välimeren muinainen niin kuin viljan ohella sitä perusruokaa, niin se on tietysti ollut sitä aika hankalaa, jos sattuu olemaan tämmöinen geenimutaatio, että ei voi syödä härkäpapuja tai siis punasolut jotenkin hajoaa tai joku tämmöinen favismi on siis tämä nykytermi. Ja se ilmeisesti liittyy siis tuohon malarian, samalla on malarialle niin kuin vastustuskykyinen, että nämä on jotenkin kytköksistä. Tätä esiintyy Kreikassa ja Kiinassa paljon tätä tautia. Niin mun teoria on siis se, tai ei se ole varmaan pelkästään mun teoria, mutta se on aika itsestään selvää, että tämä Pythagoran pavun syöntikielto, joka yhdistetään siis Pythagoraan se, että hän ei suositellut tai oli sitä mieltä, että pavut on yhteyksissä tuon puoleeseen, niitä ei saa syödä, sieltä tulee ties mitkä ei sielut sua häiritsemään tai mitä vaan, niin se varmasti liittyi tähän, että oli tämmöinen vakava sairaus siis, joka joillakin papujen syönnistä tulee. Mutta Porfyrykselle ei siis mun mielestä ei viitata tähän paputabuun ollenkaan. Ja eikä mulle muutenkaan tule mieleen. Siis jonkun verran, kyllähän siellä on niitä semmosia, missä se kuvailee just tätä, että mitä se tekee se mässäily ja tämmöinen holtiton, niin kuin, että miten se saa ihmisen tämmöisen raukean uneliaisuuden valtaan ja niin kuin kaikki menee huonosti, mutta ei niin kuin sitä puolta. Enemmänkin se hänen pointtinsa on se, että mahdollisimman kevyttä, mahdollisimman vähän, mahdollisimman pienellä vaivalla, jotta voi keskittyä siihen olennaiseen, eli siihen Jumalan pohdiskeluun. Tämmöiseen, mutta kyllä sitten noiden lääketieteellisten kirjoittajien, varmaan hippokraattisesta korpuksesta sit löytyy enemmänkin
jotain semmoista, mutta tietenkään ei ne vitamiineista ja proteiineista ja tämmöisistä. Niin, ei voi tietää, niin. Ne on voinut Totta kai semmoista kokemus, niin, kyllä kai semmoista, niin, varmaan joistakin taudeista voi olla ihan yksityiskohtaisesti semmoista kokemusta, että joku tietty, tai onhan totta kai ollut kasvilääkintä niin kuin hirveän. Mutta sekin voi olla sitten semmoista, josta niin kuin kirjallista materiaalia tai ainakaan mitään kokonaista on saanut tosi vähän, koska se on varmaan ollut semmoista suullista perimätietoa. Et sitten nämä oppineet lääkärit on ehkä enemmänkin ollut niitä, jotka käyttää niitä luujauhoja ja musta tuntuu, että se vähän menee silleen myös niin. Joo. Sä varmaan sanoitkin, että kuka oli niinku se Porfyrioksen yleisö? Kenelle niinku se tämmöinen on? No hänen yleisönsä oli tämä Firmus Castriicius, tämä ystävä. Eli sekin ei kai ole tiedossa, että onko tämä, niin, mä luulen, että tämä on ollut sellainen avoin kirjetyyppinen, että sielläkin on kai aika semmoinen, tämä on antiikissa ollut tämmöinen retorinen keino, että se on kirjeen muodossa ja sitten sillä oikeasti puhutellaan tietenkin laajempaakin joukkoon, mutta se miten se itse määrittelee sen kohdeyleisön, että kenelle tämä filosofia on tarkoitettu, niin se on nimenomaan nämä uusplatonistit, jotka, tai hän ei käytä sitä sanaa, mutta jotka tavoittelee sitä ihmisen Jumalan kaltaiseksi tulee niin kuin Jumalan kaltaisuutta, eli käytännössä varmaan sitten se Plotinuksen oppilaspiiri. Tämä käännös pohjautuu sellaiseen, että tästä saatiin moderni editio tuossa, ensimmäinen osa tuli 75, 78, jotain semmoista ja viimeinen 90-luvulla, eli hyvin tämmöinen moderni editio. Ja niitä muistaakseni niitä käsikirjoituksia on siis keskiaikaisia kaikki, ettei ole se varhaista. Joo. Niin, nyt mä en muista sitä, että kuinka, mä en ole ihan varma tästä, mutta mulla on sellainen mielikuva, että niitä on aika paljon niitä käsikirjoituksia kuitenkin säilynyt. Ja niistä sitten se kriittinen editio on tietenkin tehty niin kuin ne tehdään. Siinä työssä ilmeisesti monessa antiikin kirjoituksessa on, että ne on aiemmat käännökset on tulkittu eri lailla kuin sitten myöhemmin kreikkalaisia sanoja. Tavallaan ne on aikaisemmin käännetty sen ajan käsityksen mukaisesti, kun käsitykset on muuttuneet, niin ollaan huomattu, että se alkuperäinen kreikkalainen sana on voinut tarkoittaa paljon muuta. Joo, totta kai. Ja sitten ehkä tässä, no esimerkiksi jos vertailee, tästä on 2000-luvun, olisiko se 2000 tai 2005 ilmestynyt uusin englanninnos, jos sitä vertailee se 1820-luvulta taitaa olla se edellinen. Jos näitä kahta vertailee, niin ne on tietenkin hyvin erilaisia, mutta se ehkä johtuu ennen kaikkea siitä, että se vanhempi englanninnos perustui siis erilaiseen niin kuin alkuperäistekstiin. Eli se vanhempi editio, sen jälkeen on saatettu löytää uusia kässäreitä. Tai sitten on vaan niin kuin editori päätynyt siihen, että tämä kässäri on, niin kuin noudattaa jotenkin alkuperäisempää tai on jotenkin parempilaatuinen muuten. Että tässä on se mukava puoli, että tästä tekstistä suhteellisen pitkä ote on siis säilynyt ton, enkä mä nyt sano väärin, mä sanoisin Eusebioksen jossain tekstissä, siis kirkkoisä Eusebios. Ja sitten jonkun toisenkin vähän lyhyempi, mutta siitä on niinku että ei ole ainoastaan ne keskiaikaiset käsikirjoitukset tästä tekstistä, vaan sitten on myös tämä Eusebioksen ja kukahan se toinen on, en saa millään päähän, täältä jostain varmaan löytyy, mutta niin että he lainaa sitten, mikä on silleen jännä, kun Porfyrioshan siis tunnettiin hyvin ankarana kristinuskon kriitikkona. Hän oli hyvin niinku, no eli sitä aikaa, jolloin kristinusko oli nousemassa niin kuin vakavasti otettavaksi haastajaksi, niin hän oli hyvin kriittinen, mutta sitten mä veikkaan, että jos tätä lukee niin kuin, tietämättä kauheasti uusplatonismista, niin tätä voi lukea niin kuin ikään kuin taas kristityn, koska se puhuu niin yhdestä Jumalasta. Se on hyvin, se tästä niin kuin hahmottaa sen, miten suoraan se kristinusko on sieltä nimenomaan uusplatonistista ja kreikkalaisesta filosofista tietysti muutenkin, mutta just siinä uusplatonistisessa muodossa niin otettu niin kuin, no ihan retorisiakin juttuja, mutta sitä Jumalan niin kuin käsitystä ja Jumalan kuvaamisen tapaa, niin se on kyllä, mutta silleen hauskaa, että just nämä Eusebios ja
vai itse se toinen oli. Niin, että ne lainaa tämmöistä tunnettua kristinuskon kritisoijaa, että se oli niin arvostettu silti, vaikka sillä oli tämmöinen kauhea tahra, että oli niin kuin, pakana, mutta sitten kuitenkin niin fiksu joissakin asioissa. Että sitä just hänen sitä eisagoge, siis tämmöinen johdatus Aristoteleen logiikkaan oli tämä hänen teoksensa, jota käytettiin koulukirjana siis keskiajalla. Kirkollisilläkin on sama, että lainaa sopivan kohdan. Niin, nimenomaan Porfyryksen metodi. Jonkun kohdan sillä saa perusteltua ihan mitä vaan, kyllä. Samaa, niin Raamatustakin voidaan ottaa niin kuin homoja tai naispappeutta niin puolta tai vastaan. Niin, juuri näin. Joku kohta niin, tämä on hyvin käytetty metodi siellä antiikissa ollut kyllä. Mä oon Sirkka-Liisa Mettomäki, en ole ollenkaan siis antiikin tutkija eikä antiikin tieteen, mutta tämä on tosi kiinnostava ja mun mielestä on hienosti nostanut sinne esimerkiksi nämä 3 juttua, tämä ihmiseen keskittyminen, askeesi, sielullisuus, ehkä ei näillä termeillä, mutta olisi varmaan niin kuin ihan nykykeskusteluun hyvä tuoda ja tavallaan tässä tulisi näissä teidän puheenvuoroissa tämä, että se on ollut jo siis silloin tämmöistä eipäs-hiukas-keskustelua. Minä kirjoitan tätä ja sitten toinen vastaa. Että mulla on tämmöinen esimerkki, minkä mä haluaisin teille kertoa just ehkä siitä miten on niin vaikea olla täydellisen hyvä, mikä tuli sullekin tässä, että tehdä ne todella oikeat eettiset valinnat aina puolessa. Yksi mun ystävä kävi tämmöisessä ekokaupassa ja heillä oli aivan niin kuin mainio juttutuokio. Siellä hän oli ostanut, hän on kasvissyöjä ja miten oli tullut puheeksi ja he oli puhuneet kaikessa ystävyydessä niin kuin ollut ja saanut erittäin hyvää palvelua. Sitten hän onneton oli mennyt sanomaan, että se on sitten jo kassalla suurin piirtein maksamassa, niin siinä on ollut sellaisia muovikenkiä, semmoinen koppa, koska nahkaa ei eläinten nahkaa pidä käyttää. Sitten hän oli vain nostanut sitä kenkää ja sanonut, että ei miten sä tätä perustelet, kun muovi tuhoaa tätä maailmaa eikä häviä millään. Mutta hänet suurin piirtein heitettiin kaupasta ulos. Mentiin, että siellä on täällä, tuosta olisi mun mielestä olisi aivan loistavaa siis. Toivottavasti tosta, mä en tiedä pystyykö kun meikäläinen lukija lukemalla saada niin selkeästi, kun sä pystyit nostamaan sieltä että kannattaisi keskustelua tuoda vähän uusia puolia. Niin, se on just tuossa no mitä puhuin tuosta sipsarismista, sipsikalle veganismista ja ylipäätään semmoinen niin kuin nykyinen vegaanit innolla syöksyy kuluttamaan uusia vegaanisia tuotteita, niin siinä jotenkin mä näen sen, mikä on ollut pitkään jo nähtävissä ehkä tuolla suuressa maailmassa, Amerikassa, missä nyt ainakin ja muuallakin, missä on pidemmät perinteet tässä niin kuin eläinoikeusaktivismissa, niin tämmöinen, siis että alkaa jakautua kahtia tämä, että on niin kuin tämä ekologinen puoli ja sitten on tämä eläin. Ja tämä on mun mielestä tosi vaarallinen kulku, että nämä niin kuin lähtee erkaantumaan. On asioita, jotka on kiistattomasti, siinä on ristiriitaa, kaikki mikä on ekologista, niin ei välttämättä ole eläineettistä ja toisinpäin, mutta sitten kuitenkin se niin kuin suuri kuvahan on se, että jos me tuhotaan maapallo, niin ei siellä ole niin kuin eläinetiikkaa, ei siellä ole, nämä on niin kuin ilman muuta liitoksissa toisiinsa, niin mun mielestä niitä keskusteluja on niin kuin pakko käydä yhdessä ja myös toisinpäin sillä lailla, että mä itse luonnonsuojelutaustaisena ihmisenä niin on tosi kriittinen semmoiselle vanhanaikaiselle luonnonsuojelulle, jossa eläimet on vain jotain populaatioita ja sitten niitä populaatioita hoidetaan ja pelastetaan tai ei pelasteta, mutta täysin unohtuu se niin kuin eläimen yksilön itseisarvo tai niin kuin edes keskustelu siitä. Niin tämä ei varmaan ole se kirja, jolla tähän niin kuin päästään, mutta itse se on mulle semmoinen jotenkin sydämen asia todella, että yrittää kuljettaa näitä molempia. Ja myös tunnustaa sen, että ne ei aina käy yksin, mutta että on näitä eettisiä dilemmoita, jotka on, niin kuin, on myös tosi vaikeita. Mutta joo, ehkä se mitä just tämän tyyppisen kirjan voi ainakin tuoda on se, että tämä
kun siihen törmää jatkuvasti, että ajatellaan, että eläinasia on jotenkin modernia hömpötystä ja tämmöistä kettutyttöjen niin kuin keksintöä. Nyt 20 vuotta vähän vaahdettu tällaisesta, niin tämä on kyllä varsinainen kettupoika. Tämä aika montakin tässä kirjassa esiintyy. Se jotenkin sen keskustelun tai sen ymmärtäminen, että se on aika pitkä keskustelu ja jopa se juupas-eipäs-väittely on niin turhauttavankin pitkä, että se on niin kuin, tavallaan se on hirveän hauskaa, mutta tavallaan myös kauhean turhauttavaa, että me ollaan edelleen tässä samassa loopissa, jossa nämä samat niin kuin, kiistat. Se on hyvä uusi näkemys se, että miten tämä kaikki antaa itseltä. Että se ei ole vaan se kohde, että pelastetaan eläimiä ja luontoa. Tai ylipäätään, että pelastetaan itseämme ja nostetaan tavallaan sitä meidän olemiseen. Koska sillä voitaisiin myös päästä yli sen nimenomaan, että on joku kohde ja sitten on minä subjekti, vaan että todella, että me ollaan ehkä kaikki jotain subjekteja ja sitten ehkä meidän olisi jokaisen syytä miettiä sitä omaa niitä omia tekoja, mitä voi tehdä tai olla tekemättä. Nykyaikaisessa tutkimuksessa jostain, mistä mä nyt luin jostain tällaisesta, ei se nyt ollut luonnonsuojelija leikkiperäti, mutta jostain tällaisesta se siellä oikeasti luin sitä, kuinka tutkijat oli tutkinut sitä, kuinka puut keskustelevat, sitä vanha juttu, puut keskustelevat keskenään. Siis ihminen, joka on vähänkään metsässä liikkunut, niin ymmärtää sen, että puut ja asiat, niin kuin, että siis se ei tunnu niin oudolta, kun se kuulostaa sellainen ihminen, joka vähänkään on marjametsässä käynyt tai sienimetsässä tai jossain tällaisessa. Mutta niin sitten tämä tutkija nosti sen aivan ylös. Niillä on verkostot ja ne keskustelevat keskenään siellä ja ne menevät, ne verkostot menevät, ne ovat ne juuriverkostot. Ja mä naureskelin tässä, kun meillä kävi kesäpaikalla metsuri juuri kaatamassa sellaisen yhden kellottuneen puun siitä. Mä sanoin, että nyt Tikka ja Palokärki on saanut sen hajottaa lopullisesti, että nyt se on niin vaarallinen, että nyt se on pakko kaataa pois, että se kälähtää siitä seuraavalla kerralla sinne talon päälle. Nyt sitä ei voi enää jättää siihen niiden ravinnoksi. Joo, hän on taas sillä tontilla, jossa puut keskustelee keskenään ja niillä menee juuret täällä. Mä sanoin, niin kyllä, juu, näin on sillä tontilla. Näin sitä tulee leimattua. Niin. Toikin on semmoinen musta ihan älyttömän kiinnostava tämä keskustelu näistä kasvien oikeuksista, vaikka sitten taas just eläinaktivisteille se on semmoinen, että kukaan ei halua niin mennä siihen keskusteluun, että entä jos kasvejakin sattuu, koska sen on kuullut niin monta kertaa niin semmoisessa banaalissa muodossa. Mutta oikeasti sehän on todella mielenkiintoinen kysymys, että mitä oikeutta meillä on, niin kuin, mikä on niin kuin oikein elämistä ja miten kohdella. Ja sehän on hyvin ekologinen kysymys, että miten me meillä näkyy siinä, että menette väärästä paikasta tietyt puut, jotka on keskenään ollut tekemisissä tarpeeksi kauan aikaa. Menette kaadat väärän puun siitä porukasta pois. 3 kuolee lisää, jos niitä 10 oli. Eli siitä jäi aina, että se näkee ihan sillä tavalla konkreettisesti. Siinä sitten rupeaa pohtimaan vähemmästäkin, että teinkö nyt mitä tulin tehneeksi jälleen kerran. Että ketä suojelen. Ateenan instituutin ystävät voisivat nyt järjestää seuraava matka näihin Pohjois-Kreikan luonnonpuistoalueisiin. Ja sitten siellä myös nämä myyttiset järvimaisemat ja muut. Ei ole yhtään vuonna idämeillä mukaan. Mäkin voisin lähteä. Kaikkia näitä on kehitelty tässä näin ja mietiskelty. Joo, me ollaan jo. Selvä. Onko muita kysymyksiä? Tuleeko mieleen kenelläkään? Onko Jamie siellä jotakin? No mielestäni tämä on kiinnostavaa, miten toi askeet, siis suhtautuminen siihen askeetisuuteen on ehkä aika sidoksissa aikaan. Toki, että nyt sitä pidetään ehkä sellaisena, se pidetään niinku uskonnollisuuteen ja sitä pidetään vähän arvojuttuna ja sitten ehkä myös sellaiseen niinku liian terveellisen ja täydellisen elämän tavoitteluun. Mutta nyt sitten taas kun on tämä energiakriisi, niin vaikka siinä sitten taas on alettu kehottaa ihmisiä säästämään. Niinpä. Mutta sitten te laittaa villasukaksi. Tietysti kun se on tehnyt koko ajan, niin siinä vaiheessa tulee juuri tämä askel, se tulee, että niin kuin munkin, niin kuin minäkin tässä menin, että Suoritetaan keskeytys.
Niin samoin, niin, että koko aika kun on tehnyt sitä ja toiminut sillä tavalla, niin sitten tulee niin kuin sillä tavalla, että no mutta entäs sitten, mitä minä vielä teen lisää. Oli sen verran, että nyt semmoinen muutama viikko sitten uutisissa niin kehotettiin, siis joku poliitikko kehotti, että niin isänmaallisuuden takia pitäisi nyt säästää. Että se oli tavallaan tämmöinen niin kollektiivinen. Ajattelin, jos vuosi sitten olisi joku sanonut, että joku poliitikko rupeaa isänmaallisuudesta ja askeisista puhuu yhdessä lauseessa, niin isänmaallistahan on kuluttaa ja varsinkin syödä lihaa. mutta joo, näin se menee. Että ja, no meillä se ehkä tapahtumien vyöry on ehkä vähän nopeampi kuin antiikissa, mutta onhan se antiikissakin totta kai tämmöiset ulkoiset, tai ulkoisia, vaan siis materiaaliset olosuhteet, sodat, erinäiset talouslamat, voiko semmoisista puhua ehkä. Ja ne on myös semmoisia, mitkä ei kauhean helposti välity sinne korkeakirjallisiin filosofeihin, sinne Norsunluun torneihin, koska ensimmäisenähän niistä aina kärsii sitten ne alimmat. Niin tämä on semmoinen asia, mikä niin kuin varsinkin itse kun on just tai niin kuin tekstien tutkija, niin sit on hirveän helposti unohtuu ehkä se materiaalinen todellisuus. Sitten niin kuin pitäisi aina muistaa jotenkin se, että jokainen näistäkin on ollut niin kuin hengittänyt sitä tiettyä ilmaa ja syönyt sitä tiettyä ruokaa ja tietyissä perhekuvioissa ja näin. Se oli siinä ekassa kysymyksessä siitä, että oliko niinku sellaista, että ei oteta enempää kuin tarvitaan. Varmaan aika monella ihmisillä ei ole varaa edes syödä lihaa. No sepä siitä mä en tässä nyt puhunut yhtään, mutta se tietenkin se yksi semmoinen erittäin merkitsevä ero niin kuin nykykeskusteluun on se, että mikä on se niin kuin normaali ruokavalio, mihin verrataan. Mutta mikä sekin on sit Porfyroksen kanssa vähän hankalaa, kun mä itse tunnen enemmän sitä klassista niin kuin Kreikan puolta ja sitten taas tämä roomalainen ruokakulttuuri on mun ymmärtääkseni ollut lihaisampi niin muutenkin. Ja tietenkin kun ollaan menty ajassa eteenpäin, niin se lihansyönti on niin kuin siellä Roomassa kaiketi lisääntynyt myös siinä ajan kuluessa, mutta jos mennään sinne poliskulttuuriin, niin sen tiedän, että sehän on ollut viljaa ja niitä papuja ja linssejä. Ja sitten on se eläinuhri, josta sitten jaetaan yhteisöllisesti ja jaetaan nimenomaan siinä suhteessa, että ylimmät ihmiset saa enemmän ja parempia paloja. Mutta se on tämmöinen niinku, ja tätähän on tutkittu siis ihan niinku sillä tasolla, että luurangoista on mitattu näitä mitä ne nyt on ne jotkut, en osaa oikeita termejä, mutta jotain, mistä voidaan siis päätellä, että niin kuinka paljon on saanut proteiinia tai jotain. Tämmöinen mielenkiintoinenhan on siis aminohappoja, jotain semmoisia, joo. Ja tämmöinen on mun mielestä sekä siis ihan tosi varhaiset jostain mykeneläiseltä ajalta, että sitten myös jostain klassisen ajan, nyt en muista vuosisataa, mutta kuitenkin tämmöinen havainto, että hedelmällisessä iässä olevat naiset on saanut niitä suhteessa vähemmän kuin heidän olisi tarvinnut. Ja sitten taas rikkaat miehet, niin kuin se rikkauspyramidin yläpäässä, niin sitten eli käytännössä syöneet enemmän lihaa kuin sitten naiset. Mikä on aika monessa kulttuurissa, siis muuallakin toki tilanne, ja Suomessa tällä hetkellä se on sama tilanne kanssa ja varmaan ollut itse asiassa pitkään. Niin tämä on aika sukupuolittunutta ja tietenkin luokka nyt epäkorrekti termi antiikin kohdalla, en tiedä, mutta siis vaurauskysymys myös selkeästi ollut. No, jos oikein minä keskustelua aihetta ole tai kysymyksiä, niin minä kiitän Liisaa sun. Kiitos. Kiitos. Ja toivottavasti saamme toistekin sinut vielä kertomaan Sielullisuudesta ehkä sitten joskus. Tutkimuksesta tai jostain muusta mielenkiintoisesta aiheesta. Toivotaan, että siihen joskus ehtisi, kun tämä on saatu käsistä.